saan kuvitustilauksen vanhojen asiakkaiden kanssa vähän suoraan luonnostelemaan ja miettiin aikaisempien kuvitusten perusteella, mikä ehkä sopisi siihen aiheeseen. Ja uusien kanssa neuvotellaan siitä, että mikä ylipäätään se lehden linja on ja sitten löytyisikö joku referenssikuva, että mitä voitaisiin niin lähteä työstämään tai ihan niin keksiä joku uusi näkökulma siihen juttuun. Mielestäni hyvä Vaha-hahmo on tarpeeksi yksinkertainen, tietyssä määrin stereotyyppinen, että siellä on jotain syvyyttä, että siellä on joku henkilö siellä niin se Vaha-hahmon selkeästi takana, niin silloin tuntuu, että sitä ei aina löydy, mutta sitten kun se löytää, niin se tuntuu aina pitkälle. Jos tuntuu, että inspiraatio on hukassa, niin sitten lähden selailemaan vanhoja kuvituskirjoja. Joskus jotain vanhoja valokuvia ja ihan se voi löytyä ihan mistä vaan, päivänlehdestä.